Moin! Motherfuckers! Tuossa on mun hyvä ystävä. Sano moikka. Moi. Se ei sit edes nollata, kato. Siinä on muuten vetävän näköinen jätkä. Mitä vittua? No, okei. Okay. No, mut anyway. Tänään meillä on tarkoitus soittaa kitaraa. Ja sit kitaran jälkeen, kato, tässä lähtee. Ei oo mikään vitun lannolla perseenreikä, vaan ihan naurettavan halpa paska kitara. Niin, mistä puuttuu kieliä. Niin, tästä puuttuu kieliä, kun se on joku räpöttänyt vituus. No, mutta sit seuraava kerran, pojat ja tytöt. Niin, ei soitetakaan noin hienosti. Seuraavan kerran ollaan kännissä ja sammuneena. Hyvää yötä. Moikka! Oi, rakkautta suurella äärellä.